Tapasin hänet netissä. Kaikki tuntui täydelliseltä. En aio kertoa nimeäni, en hänen nimeään. Tämä on tosi tarina ja siksi kerron sen nimettömänä. Tapasin hänet netissä. Aivan tavallisesti. Ei mitään dramaattista. Yksi viesti, sitten toinen. Hän kirjoitti kauniisti, ei liikaa, ei liian nopeasti. Hän kysyi päivästäni, muisti pienet asiat, sai minut tuntemaan, että olin oikeasti tärkeä. Aluksi ajattelin, että tämä on vain mukavaa ajanvietettä. En etsinyt rakkautta, en etsinyt mitään. Mutta huomasin odottavani viestejä kuitenkin. Hymyileväni puhelimelle, kun näin, että viesti on tullut. Kaikki tuntuu aidolta. Kunnes eräänä iltana hän sanoi jotain, mikä jäi vaivaamaan. Se oli vain pieni lause. Sellainen, jonka moni olisi ohittanut. Minäkin ohitin. En vielä silloin tiennyt, että se oli ensimmäinen punainen lippu ja vaaran merkki. Kerron seuraavassa videossa, mikä se lause oli.